Mikkelin elämästä on 25 vuotta nyt läinyt ja tämä on nyt haudattu. Tämä on Rakvereeseen haudattu ja minä tahtoisin pitää hänen muistokseen tämmöisen 25-vuotis muistopäivän hänen kuolemansa jälkeen. Hän on Rakveresta, ja hänet on viety Rakvereeseen. Siellä on hänen ensimmäinen vaimo myöskin ja heidän sukuhauta on Rakvereessa. Ja hän on opiskellut ja lapsipolvi on kaikki mennyt Rakvereeseen, ja? On, kaikki. Ja sitten hän tuli Suomeen ja opiskeli Helsingin yliopistossa taidetta ja hän oli myöskin opiskeli skulptuuria ja sitten hän kävi sotilaskoulun Turussa. Että hän oli upseeri ja oli Suomen kaukopartiossa. Niin, hän on siis mennyt Suomeen ennen toista maailmansotaa, ja? Niin, hän lähti sitten, hän piti mennä Estistä pois ja hän auttoi Suomen kansaa, kun oli sota. Ja sitä me kaikki tiedämme, että hän oli kova Suomen poika. Oh, ja hän on ollut Suomen poika ja puhui suomea myöskin hyvin ja me puhuimme suomea ja estiä aina välillä. Ja hänelle myöskin mieltisi ranskan kieli, kun hän asui Montrealissa kauan aikaa ja teki töitä Kultaseppä Böksille aikoinaan. Että oli Kultaseppä? Ei ollut Kultaseppä, vaan hän teki nahkatöitä. Hän teki erikoisia nahkasettiä, joita on kuningatar Elisabetilla ja keisari Hirohitolla. Siellä oli Tiefenbaker, joka osti Endel Ruperin nahkatöitä ja niitä kirjoituspöydän settiä, joita Endel ensin teki, kun hän tuli Estistä Suomen kautta Kanadaan. Ja sitten hän alkoi tehdä tätä kylmätyötä. Pakkasessa seisoi ja löysi tämän työn. No se oli fantastinen se kylmän työ. No hän istui Montrealin kirkossa ja rukoili, että Jumala, anna minulle viisautta tehdä tätä nahkatyötä, vesivärityötä niin, että minä saan ne lumihiutaleet tuohon paperille näkymään. Ja niin hän sai. Fantastinen. Hän kokeili paljon ja hänellä meni paljon paperia ja maalia ja sitä piti monta kertaa tehdä. Voi olla, että 20 kertaa hän yritti ja sitten vasta 21. onnistui. Ja se on kun Beethoveni. Tai Leonardo da Vinci. Jaa. Ei se ole niin yksinkertainen asia. Hänen poikansa on yrittäneet, mutta eivät he ole saaneet paperille samalla tavalla kuin isä. Siinä on niin paljon näitä kuvasit ja kaikki yksi on täällä. Sä puhusit, että se on ollut missä? Washingtonin taidegalleriassa. Ja monet näistä hänen tauluistaan ne on ollut ympäri maailmaa, niitä on ollut Australiassa saakka. Aina niillä Estirata, niillä suurilla juhlilla, niin Endelin tauluja on ollut kaikkialla ympäri maailmaa. Ja hänestä on tehty elokuva? Hänestä on tehty Alar Kivilo, Harri Kivilon poika, joka on tällä hetkellä Hollywoodissa filmaamassa. Hän teki erittäin miellyttävän filmin ja me kohta näemme sen tuolla. Se on hänen elämästään ja kuinka hän auttoi lapsia ja sokeita lapsia ja hän opetti ampumista lapsille. Ja se on hyvin mielenkiintoinen filmi. No on, mä olen nähnyt. Jaa, no hyvä. Tämä on mielenkiintoista, että sinä teet nyt filmiä myöskin näistä hänen kuvistaan. Minä olen hyvin iloinen siitä, että kiitos sinulle. No kiitos. Ja ne Suomen piirakat, se irve ja iso kokous. Ja ne oli suomalaisia munkkeja. Suomalaisia munkkeja. Kotona tehty. Itse teki? Ei minä tehnyt. Ne teki eräs toinen minun ystäväni. Eilen leipoi. Okei. Minä tein piparkakut. Ja Suomen kahvi. Suomen kahvit ja piparkakut niin kuin jouluna, mausteet piparkakkuihin. Te kuuse lantemaa,
Kas teillä on kodus veel Rubergi pilte? On kyllä. Jaa. Mulla on yksi kajallekin nahamaal, ma kutsun seda. Niisugune piklik, puud kõik reaas ilusti, väga ilus. No tema tegi nahas ju neid. Ja siis on, see on raamitud muidugi, mitte on nahatükki, raamitud maalina raamitud. Ja siis mul on üks maal, ka on metsapuuteid ja mis on, ja siis on üks külmutusteelikas. Jah, ma tean. Ja. Aga kas te endlit ise nägite elus ka või käisite läbi? Palju me tõime tema Torontosse mitmel korral Montrealist, sest me elasime juba vanasti Montrealist. Nii et meie tutvus on juba seal Lätemäel. No kui tema Lätemäel oli seal Skaudimaal ja Kaididemaal, temal oli ju suvila seal. Ja tema oli see hing seal. Ta käis meie suvitusgrundil ka üks kord. Meil oli üks puu, mis oli ümber kukkunud ja juured rikkusid niimoodi allapoole. Ja see puu kasvas ikka veel. Ja tema tuli ja siis tegi sellest ka pildi, aga mul seda pildi ei ole. Mina ei tea, kui see jäi. Me ei saanud seda kunagi tema käest. No tema kasvatas ju väga palju noori ja... Väga palju. Ja Eesti mees Eesti hingega. Täpselt ja see Montreali vikerlased, kes seal olid, selle Kivilo, Harri Kivilo juhel, tema oli üks suuri toetaja, et selles, oi kui väga. Ja küll ta oli õnnelik, kui ta poeg Kalev abiellus Eesti tütarlapsega, Ingrid Meritsaga. Ja teine poeg abiellus kanadalasega, siis ta oli väga õnnetu. No jah. Ta oli õnnetu ja kahjuks. Aga järel tulevad põlve on ka tal ikka või? Oja, sellel Kalevil on üks poeg. Aha. Aga kui palju Toomasel lapsi on, ma ei tea kahjuks. Ma ei tea. Aga vähemalt üks on seal Älkuvaris. Ja kõva mees ikka kunstnik. Ühiskonna tegelene. Oi. Temal oli see hing. Jah. Eks ole, temal oli see hing. Ta oli nii tuline eestlane, et ma ei ole ühtegi teist vist näinud. No kindlasti neid on, aga siis ta oli tõepoolest. Ta kohe südamest tundis seda. Mitte nii, et tema oleks olnud sõladega rääkinud või aktuse koneed pidanud või nii. Vaid see tuli tema südamest ja hingest. Nii nagu peaks iga Eesti no, mees olema. No nii peaks olema, jah just, aga tema see oli kohe. First of all, I want to thank Leila Ruberg and Aino Müllerberg and the pianist who played beautiful background music, whose name is Laine McCall, for helping to organize today's event, which is to recall and remember one of the few patriotic and talented Estonian artists like Endel Ruberg, who died on December 29, 1989. Endel was born on a beautiful spring day on May 21, 1917 in Sumeru, County of Viru in Estonia. During the Second World War, he went to Finland where he studied under Professor Filén at Art Academy of Helsinki in Finland. He was able to escape to Sweden where he worked as a goldsmith and did leather work. There he met his first wife, Alice, who had been a teacher in Estonia. They were married in Sweden and from there they emigrated to Canada and lived for many years in Montreal, where their two sons, Thomas and Caleb, were born. Endel Ruberg was a very talented craftsman who specialized in leather. He developed three-dimensional paintings using leather, which was one of a kind and very impressive. He exhibited in over 40 individual shows in Canada, USA, and the Nordic countries in Europe. Present to Leila, our society's
50th anniversary book. We still have a few copies left of those who want to interest. There's more than 100 Estonian artists in it. It's in two languages. The book has been sent to many countries, museums, the White House, to Estonia, many boxes, Louvre Museum, Hermitage, Buckingham Palace, White House. I have a thick thank you folder of all those places who received this book, and Endel Ruberg is in it too. So here's a little remembrance from your dear husband and a well-known Estonian artist. Power to you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Here's our woman's. Hey, come on, you have it.